Morjesta. Ollaan virallisen rakennustarkastajan kanssa tutkimassa lopputulosta ja kohta saadaan ruveta purkamaan näitä muottejakin, mutta tän näköistä on nyt. Mulla ei ole siitä valupäivästä muuta kuin joku yksittäinen valokuva, ei ole paljon videon laitettavaksi, mutta tämän näköistä jälkeä on nyt sitten täällä ja katsotaan tätä vähän sitten tarkemmin, mitä me ollaan saatu aikaan. Tää on nyt torstai-päivä ja se on maanantaina valettu se laatta, niin se on jo ehtinyt tässä kovettua. Ja eilen oli aikamoinen myräkkä täällä ja on satanut vaikka kuinka paljon, ei tarvinnut kastella tätä. Jos ihmettelette, että mikä kohina tuolta taustalta kuuluu, niin se johtuu siitä, että täällä tosiaan sato ihan kunnolla ja se on koskessa nyt vettä. Muutenkin tällainen lokakuun aika on aika mukava, ei ole vielä pakkasia ja ei tarvitse kastella eikä se myöskään jäädy, niin on vähän rauhallisempaa se tekovaihe, mutta harjoitteluksihan tämä tietenkin meni tällä, että ehkä 10, jos ehkä 20 vuottakin, kuinka paljon lienee, kun on viimeksi tullut tällaista tehtyä, niin treenaamiseksi se tietenkin menee ja hiukan uutta tekniikkaakin yritettiin, mutta jos tuosta nyt vilkaistaan vähän miltä se näyttää. Se pinta on harjattu, eli se on koetettu vähän liipata ja sitten se on harjattu ja siellä on yksi onneton sateen kärsijäkin tuolla ja ei ole linnut vielä keränneet parempaan talteen. Joo, mutta nämä reunusten teko, tämä pyöreän reunan teko, niin se ei kyllä mennyt ihan niin kuin olisin toivonut, että tässä oli vähän ongelmaa ton pinnan kanssa ja ennen kuin päästiin siihen, niin siinä oli vähän pientä hässäkkää, että saatiin yleensä pintaa tehtyä. Ja tossa on toi keskiura, nyt sitten jonka on tarkoitus se laatta jakaa 2 palaan. Tää nyt ei tarvi sinänsä olla 2 palassa, se varmaan pysyy kasassa muutenkin, mutta jos se halkee, niin toi on sen idea. Tosin se ura on vähän matala, että toi halpislasta ei ehkä ollut paras siihen, mutta kuitenkin. Mutta nämä reunukset täytyy nyt tehdä sitten jälkeenpäin ja katsotaan miltä ne sitten näyttää joskus. Ehkä mun täytyy vähän antaa niille hiomavehjettä. Harjattu pinta, yhdensuuntaisin vedoin siitä. Silloin kun se on vielä märkää. Tossa vähän näkyy. Se on vähän niin kuin hierretty pinta tavallaan, sellainen karhea, mutta se on ehkä tämmönen vähän tasaisemman näköinen. No niin, täällä on jo purkaminen vähän aloitettu tästä muotista ja miten tässä nyt kävi, niin ihan tyytyväinen siinä mielessä on, miten tähän nyt voi tyytyväinen yleensäkään olla. Et siitä pääsee nyt yli menemään, se on niin kuin ensimmäinen kohta ja tässä oli tämän välilaudan 2 puolta, ei tällä puolella ehkä eniten, mutta kummaltakin puolelta tosiaan betoni tuli, mutta että miten tähän riittää sitä betonia, sitä mietittiin edellisellä videolla, niin hyvinhän se nyt siihen riitti. Ja joku ihmettelee, että miten siihen tällainen ruma reunus nyt tuli, niin tosiaan se ulottuu johonkin tänne saakka, toi tollainen vanha betonivalu tossa tänne reunaan, niin se on joka tapauksessa saven päällä ja nyt sitä ei kokonaan rikottu, kun tämä jo muutenkin oli vähän ekstra hommaa tähän, että toi eka tuolta seinästä alkaen toi pätkä, niin se oli nyt se, mikä tässä oli tarkoitus saada tehtyä ja jos sitä nyt vilkaistaan, niin reunojen teko vähän epäonnistui, ton pyöreän reunan teko, no se ei ole terävä, että siltä osin se onnistui, mutta ja vipraus on onnistunut kohtuullisen hyvin, siellä ei ole suuria rotankoloja tuolla reunassa. Mutta sekin tietysti jotain siellä on. Mutta siinä se on nyt laatta. Ja siinä on 15 senttiä paksuutta, ja on se raudotettu jollain lailla. Niin kyllä se nyt kestää ajamista yli. Ja niin kuin tässä nyt, että ensin yleensä tehdään rakennus ja sen jälkeen rakennuksen eteen tehdään tämmöinen ajoluiska. Mutta kuinka päin tässä nyt sitten käy, kumpi on ensin, muna vai kana.
No niin, katsotaan tätäkin sitten laattaa ja siinä on nyt otettu pois noin valumuotit ja muuta ei ole vielä tehty. Näyttää se betonilta. Voisi siihen olla vielä tyytyväisempikin. Nämä reunat piti olla hienot ja pyöreät ja sitä ne ei nyt oo vaan. Ne on melkein huonommat kuin ei olisi tehnyt mitään niille, mutta pinta on ok ja joku ihmettelee nyt minkä takia se on noin ylhäällä ja kauhean korkea korotus tossa ja kynnys. Ja tässä oli se idea, että se on mahdollisimman vaakatasossa että se toimii niin kuin työtasona myös. Ja se, että miten tonne nyt pääsee, niin otetaan tähän nuppikuorma mursketta ja lisätään tähän mursketta, että mun kokemuksen mukaan se ei ole niinkään ongelma, että joku on liian ylhäällä, vaan se, että joku on liian alhaalla ja joka paikassa on vettä ja märkää, että aina kannattaa tehdä vähän korkeammalle ja sitten lisätä sitten ympärille maata. Semmoinen kokemus on mulla. Mutta se on ihan nyt siinä ja kurkataan sitten vielä toinenkin valu tuohon perään. No niin, siinähän se nyt on enemmän valmiina otettu nyt sitten noin valumuotit jo pois tosta ja ei ole vielä tätä mursketta tähän levitetty sitten etupuolelle, mutta johan tosta transporterilla pääsee menemään. Nyt siinä tuli sitten seuraavana ongelmana toi vasen ovi. Se on nyt vähän kärsinyt tuo alimmainen sarana, niin pitää sitä ruveta nyt keksimään, että saa tehdä sitten tuon kynnyksen. Mutta tämä muuten tuli ihan suhteellisen hyvä taitoihin nähden ja kokemukseen nähden. Näyttää ihan siistiltä. Toi reuna, jota haaveilin sillä pyöristävällä lastalla, niin se ei kyllä, tässä se onnistuu paremmin kuin tuossa isossa laatassa, mutta siinä se nyt on. Pääsee pakettiautolla menemään yli paljon paremmin kuin ennen. Todetaan, että se on ihan ok.